heidän puutavaransa niin kuin häviää, että heidän metsät häviää. Et he tarvitsevat, kuitenkin heillä oli iso rautateollisuus ja he tarvitsivat sitä puutavaraa tämän rautamalmin suletukseen ja semmoiseen. Sitten näitä lasitehtaita alettiin perustaa Suomen puolelle. Pääasialliset tuotteet näissä vanhoissa lasitehtaissa oli ikkunalasit ja pullot. Ja talouslasin valmistus alkoi yleistymään vasta tuossa 1800-luvun puolen välin tienoilla. Mutta ikkunalasia ja pullot oli ne pääarvokin. Sitten tässä pyörii semmoinen muutaman minuutin pituinen esitys, jossa näette, kuinka Jaakko Liikanen täältä Riihimäeltä, niin hän tekee tämmöistä kopioota tai replikaatiota tällaisesta keskiaikaisesta juomapikarista. Eli keskiajalla nämä juomat alas oli hieman erilaiset, eli yleensä ruokailutavat oli erilaiset. Ei ollut jokaiselle omaa lasia, kaikki oli niin samasta lasista pääasiallisesti alkoholipitoisia juomia, itse tehtyä viiniä, olutta ja simaa. Että vesi oli sinällään juomakelvotonta. Tämä rinkula tässä lasin pinnassa, niin se oli se mitta siitä, että kuinka paljon siitä yksi henkilö sai juoda, ja sitten se siirtyi seuraavalle. Ja myös, koska syötiin usein semmoisten rasvasilla käsillä, eli ne ei aina pesty, niin sitten kun tässä pinnassa oli tätä röpelöintiä, niin se pysyi paljon paremmin kädessä, ja se ei liukastunut siitä. Mutta niin kuin tässäkin näette, että istutaan vaan toisella puolella pöytää, eli pöydät oli tämmöisiä pitkiä ja kapeita. Seurueen päähenkilö laitettiin siihen keskelle sitä pöytää, ja hänen eteensä laitettiin kaikki tärkeimmät ruokailuastiat ja juoma-astiat. Ja aina istuttiin niin selkäseinää vasten, että täytyy nähdä sinne oviaukolle, jos vaikka vihollinen saisi tulemaan. Ja kaikki joi ja söi niin kuin samoista astioista. Astioita valmistettiin myös puusta ja pahkasta. Eli kaikilla oli tietysti oma pahka tai puulusikka, mutta ne ruokailuastiat oli yhteen.